Kun olin lapsi, minulla oli tällainen Airhawks-lentokone, jota pyöritti pieni muovinen moottori. Tämä moottori käytti polttoaineenaan paineilmaa. Muistan, kuinka pumppasin sen korkeaan paineeseen mukana tulleella pienellä pumpulla ennen kuin heitin sen taivaalle. Enkä koskaan nähnyt sitä enää. Ja siitä lähtien olen halunnut rakentaa oman versioni, mutta hieman suurempana. Tämän videon sponsoroi Opera. Aloin siis kolmiulostaa kevyitä siipiprofiilin kylkiluita ABS-muovista, josta tulee siiven sisärakenne. Olisin voinut käyttää muitakin materiaaleja, kuten balsaa, puuta tai hiilikuitua, mutta niiden valmistaminen on hankalampaa, eikä painoa säästyisi merkittävästi, koska nämä kylkiluut ovat hyvin ohuita. Kun kylkiluut oli liimattu hiilikuitupalkkiin, liimasin hiilikuitutangon siiven etureunaan ja hiilikuituliuskan takareunaan. Koska siipi päällystetään kevyellä kalvolla, nämä auttavat pitämään siipiprofiilin muodon. En ole koskaan aiemmin päällystänyt tällaista siipeä, joten luin nopeasti ohjeet. Tämä materiaali on hyvin ohutta ja herkkää, joten siihen tulee helposti ryppyjä, mutta sen alapinnalla on lämpöaktivoituva liima, jonka voi kiinnittää siiven rakenteeseen silitysraudalla. Siksi ne on tulostettu ABS:stä, koska sillä on korkea sulamispiste. Kun kalvo on silitetty kylkiluihin kiinni, nopea kuumailmapuhaltimen käyttö kutistaa kalvon ja muodostaa sileän siiven pinnan. Mutta tässä on joitakin ongelmia. Ensimmäinen on se, että siiven kärjen kylkiluut taipuvat sisäänpäin päällystyskalvon aiheuttaman jännityksen vuoksi. Tämä jännitys aiheuttaa myös sen, että siipiprofiili kutistuu kylkiluiden välissä, mikä tekee siiven profiilista epätasaisen koko siiven matkalla. Lisäksi saatoin pitää kuumailmapuhallinta yhdessä kohdassa hieman liian pitkään, mikä aiheutti päällystyskalvon sulamisen. Haluan nopeasti puhua siipien suunnittelusta, sillä tämä on 4. paineilmalla toimiva lentokone, jonka olen yrittänyt rakentaa ja lennättää. Ensimmäinen rakentamani lentokone oli painavin, mutta siinä käytettiin hyvin samanlaista siipeä kuin mitä nyt rakennan, vaikka se oli tehty foam-levystä. Ja vaikka koneessa oli hyvin tehoton moottori, se pitää itse asiassa hallussaan henkilökohtaista lentoaikaennätystäni, joka on 16,5 sekuntia. Sen sijaan viimeisin paineilmalla toimiva lentokoneeni, jossa oli paljon tehokkaampi moottori ja joka oli paljon kevyempi, lensi vain 8 sekuntia, mikä johtui osittain siitä, että se osui aitaan. Mutta jos siivellä olisi ollut parempi nostovoiman ja vastuksen suhde, se olisi ehkä ylittänyt aidan. Olen yrittänyt tehdä näistä lentokoneista yhä kevyempiä, samalla kun olen yrittänyt tehdä moottoreista yhä tehokkaampia. Mutta sitä, mihin en ole kiinnittänyt huomiota, on lentokoneen aiheuttama vastus. Viimeisin rakentamani siipi oli hyvin kevyt, mutta siinä oli myös paljon vastusta. Ja koska työntövoiman täytyy vastustaa vastusta, moottoreiden tuottama vähäinen työntövoima ei tahtonut saada lentokonetta vauhtiin. Joten tämä uusi siipimalli käyttää tunnettua siipiprofiilia, joka oikealla lentonopeudella ja kohtauskulmalla voi saavuttaa nostovoiman ja vastuksen suhteen 60:1. Joten pieni lisäpaino ei ole kovin suuri ongelma. Ja jos haluat suunnitella tällaisen räätälöidyn siiven omilla siipiprofiileillasi, suosittelen lämpimästi tutustumaan OnShapeen. Tuon yksinkertaisesti siipiprofiilin aerofoiltools.comista. Sitten muutamalla lisätyllä suunnitteluominaisuudella se on käytännössä valmis tulostettavaksi. Nämä kylkiluut ovat samanvärisiä kuin teepaitani. Korjatakseni päällystyskalvon aiheuttamat ongelmat, päätin käyttää ohutta balsalevyä vahvistamaan etureunaa. Tämä materiaali taipuu todella helposti, ja jos viet sen ulos brittiläiseen säähän, se taipuu vielä helpommin. Niin paljon, että pystyin taivuttamaan sen 3D-tulostetun siipimuotin ympärille ja kiinnittämään sen paikalleen, kunnes se kuivuu. Kun se on kuivunut, se säilyttää etureunan kaarevan muodon, ja voin tulostaa uusia kylkiluita, joissa on pieni porras, johon vahvike kiinnitetään. Sitten maalasin puun useaan kertaan kirkkaan oranssilla maalilla, jotta siitä tulisi siistin näköinen, mikä antoi minulle lisäaikaa rakentaa uuden siipirakenteen. Tämä uusi siipi on samanlainen kuin edellinen, mutta siinä on paljon ohuemmat kylkiluut. Toivon, että vahvikepuu tuo lisää kestävyyttä, samoin kuin ohuet hiilikuitutangot, jotka estävät siipien kärkiä taipumasta sisäänpäin. Kun maali oli kuivunut, liimasin vahvikepuun siipirakenteeseen ohuella pikaliimalla, ja siipi näytti todella hyvältä oranssin etureunan ja harmaiden kylkiluiden kanssa. Sitten päällystyskalvo voidaan laittaa paikalleen, jotta nähdään, millainen siipiprofiilista tulee, ja se näyttää paljon paremmalta. Lisäksi ohuempien 3D-tulostettujen kylkiluiden ansiosta tämä siipi on itse asiassa kevyempi kuin ensimmäinen siipi,
Ja kun 2 tällaista siipeä muodostavat 2 metrin siipivälin, se on yli 3,5 kertaa suurempi kuin Airhawksin kone. Joten tarvitsemme tehokkaan moottorin saadaksemme sen lentämään. Onneksi olen kehittänyt 3D-tulostettuja paineilmamoottoreita jo jonkin aikaa, ja olen kokeillut monia erilaisia malleja, kuten jousikäyttöisiä imuventtiilejä, nokka-akselin työntötankoventtiilejä, kalvotoimisia mäntiä ja uusinta mallia, jossa käytetään räätälöityä valetusta männän tiivistettä, joka laajenee paineen alla tehden männästä ilmatiiviin, mikä on hyvin samanlainen kuin Airhawksin moottori. Ja tämä moottori on ollut valtava harppaus suorituskyvyssä verrattuna vanhempiin malleihini, tuottaen 350 grammaa työntövoimaa moottorista, joka painaa vain 40 grammaa. Moottori on hyvin yksinkertainen. Siinä on vain muutama liikkuva osa. Korkeapaineinen ilma virtaa moottorin yläosasta sisään, ja tämä kuula tiivistää sen. Sitten, kun moottori pyörii, männän päällä oleva pieni tappi nostaa kuulan ylös, avaa venttiilin ja päästää korkeapaineisen ilman täyttämään sylinterin. Mutta tämä männän päällä oleva tiiviste on moottorin tehokkuuden kannalta elintärkeä osa, sillä se laajenee paineen vaikutuksesta ja tiivistyy sylinterin seiniä vasten. Tämä saa paineen työntämään männän alas, sulkemaan kuulaventtiilin ja pyörittämään kampiakselia. Sitten, kun mäntä saavuttaa ala-asennon, ilma virtaa ulos pakokanavista ja tiiviste supistuu, poistaen kaiken puristuksen männän liikkuessa takaisin ylös. Lentokelpoisen version tästä moottorista rakenne on hieman erilainen, mutta se toimii täsmälleen samalla tavalla. Siinä on vain tämä 3D-tulostettu kierre, jolla se kiinnitetään muoviseen juomapulloon. Ja ilma virtaa tätä ohutta putkea pitkin sylinterin kanteen. Päätin myös ostaa laadukkaan potkurin, jotta saisin mahdollisimman paljon työntövoimaa. Ja kyllähän se, että potkurilla on omat sukat mukana, varmasti tarkoittaa, että se on hyvä. Tiedän, että moni teistä miettii, miksi en käytä hiilidioksidipatruunoita muovipullojen sijaan, kun niihin voi varastoida paljon enemmän painetta. No, tämä hiilidioksidipatruuna on paineistettu noin 800 psiihin, eli noin 54 kertaa ilmanpaineeseen verrattuna, mikä on paljon, mutta sen tilavuus on hyvin pieni, vain 21 millilitraa. Joten jos päästämme CO2-kaasun ulos patruunasta niin, että paine tasaantuu yhteen ilmakehään, meillä olisi hieman yli litra kaasua. Mutta jos paineistamme 2 litran juomapullon 120 psiihin, eli noin 8 kertaa ilmanpaineeseen, voimme varastoida 16 litraa ilmaa. Tämä tarkoittaa, että tarvitsisimme 14 CO2-patruunaa, jotta pääsisimme samaan varastointikapasiteettiin kuin juomapullolla. Ja kun otetaan huomioon, että yksi patruuna painaa enemmän kuin pullo, on juomapullon ilman varastoinnin ja painon suhde yli 14 kertaa suurempi. Joten siirtyminen CO2-patruunoihin olisi valtava heikennys. Mutta tiedätkö, mikä ei ole heikennys? Opera-selaimen kokeileminen. Opera One on uusin versio Opera-työpöytäselaimesta, ja se todella auttaa minua työnkulussani, kun teen näitä projekteja YouTubeen. Esimerkiksi projektia tutkiessa ja suunnitellessa. Selaimeni välilehdet voivat todella kasaantua, mutta Operassa on nämä välilehtiryhmät, joten voin järjestää välilehdet ryhmiin. Tässä on esimerkiksi yksi välilehtiryhmä, täynnä välilehtiä siipiprofiilien tutkimista varten. Ja tässä on toinen välilehtiryhmä, täynnä tuotevälilehtiä sen rakentamiseen tarvittavien osien ostamista varten. Lisäksi sisäänrakennetun Arja AI:n ansiosta vastauksen löytäminen mihin tahansa on tehty paljon helpommaksi. Jos esimerkiksi luet jotain, josta tarvitset lisätietoa, voit vain korostaa sen ja tuoda esiin Arja AI-kehote. Valitse sitten vaihtoehdoista selitä lyhyesti, tutki tai käännä sen mukaan, mitä haluat tietää. Itse pidän erityisesti selitä lyhyesti vaihtoehdon käyttämisestä, koska törmään paljon teknisiin termeihin tutkiessani projektejani. Tämä ominaisuus säästää minulta paljon aikaa. Siinä on myös komentorivi, jossa voit esittää sille erilaisia kysymyksiä. Tämä on mielestäni todella hyödyllistä, jos tarvitsen laskutoimituksen nopeasti. Mukana on myös monia muita ominaisuuksia, kuten ilmainen sisäänrakennettu VPN, mainostennesto ja Messenger-sovellukset. Suosittelen lämpimästi, että kokeilet sitä lataamalla Operan alla olevan linkkini kautta. Kiitos myös Operalle tämän videon sponsoroinnista. Jotta käyttöaika kasvaisi, aion kiinnittää 2 litran pulloa pohjat vastakkain nailonpultilla. Tämä vaatii pullojen pohjan poraamista, joka on paksuin kohta, eikä heikennä niiden kestävyyttä juurikaan.
sekä nailonpultin ontoksi tekemistä. Mutta jotta saan pullot kiinnitettyä yhteen, minun täytyy saada nailonpultti pullon sisään. Tämä vaatii vanhan nuolivarren leikkaamista ja 3D-tulostetun holkin kiinnittämistä, joka sopii täydellisesti pulttiin ja mahtuu juuri pullon kaulasta läpi. Tämän avulla voi laittaa ison kumitiivisteen jokaisen pullon väliin ennen kuin kiristän sen nailonmutterilla, mikä toivottavasti tekee siitä ilmatiiviin. Mutta ennen kuin testaamme vuotoja, tarvitsemme tavan paineistaa sen. Suunnittelemani ratkaisu on 3D-tulostettu pullonkorkki, jossa on pieni palloventtiili sisällä. Ja pullon täyttämiseen ilmalla voin käyttää tätä letkua, johon on kiinnitetty 3D-tulostettu lukitus. Tämä letku sopii täydellisesti palloventtiilin O-renkaan läpi, ja lukitus napsahtaa kiinni pultteihin pienellä käännöksellä. Kun lentokoneessa on paineet, kierrän vain lukitusta, vedän letkun ulos, ja pallon pitäisi pitää ilma sisällä. Joten täytin pullot vedellä vähentääkseni potentiaalista energiaa, jos jotain menisi pieleen, ja pumppasin ne 120 psi:n paineeseen. Sekä nailonpultti että 3D-tulostettu täyttökorkki kestivät ilman vuotoa, joten on aika rakentaa lentokoneen pyrstö. Tähän valitsin käyttää balsalevyjä, mutta tämä 4 mm levy on hieman paksua, joten tilasin 3 mm levyjä, jotka, usko tai älä, toimitettiin paperipussissa. Joten vähennetään paksumpien levyjen painoa poraamalla niihin reikiä. Ensin pienellä poranterällä, sitten isolla upotusterällä, jotta tikkuuntuminen vähenee, ja lopuksi 3D-tulostetulla terällä, jonka ympärille on kääritty hiekkapaperia, jotta reiistä tulee siistit ja sileät. Tämä vähensi painoa noin 20%, ja muutaman maalikerroksen jälkeen se voidaan päällystää kalvolla, joka estää ilman kulkemisen reikien läpi. Koska olisi huono idea jättää lentokoneen pyrstöön paljon suuria reikiä. Lisäsin sitten ohjaussarvet ja kiinnitin ohjauspinnat pakkausteipillä, koska se on kevyt, joustava ja tarttuu hyvin päällystyskalvoon. Haluan nyt, että tätä perää ohjataan vaijereilla, jotta paino pysyy poissa koneen takaosasta. Käytän siis jousiteräslankaa vääntöjousena ohjauspinnan sisällä. Tämä saa aikaan sen, että pinta on jousikuormitettu yhteen suuntaan, mikä pitäisi pitää ohjausvajerit jatkuvassa kireydessä. Saatat huomata, että täällä on vain 2 peräevää erillisen korkeus- ja sivuperäsimen sijaan. Ja se johtuu siitä, että olen päättänyt käyttää V-pyrstöä. Tulostin sitten tämän oudon näköisen osan, johon peräpuomi kiinnitetään, ja voin kiinnittää servot tähän ohjaamaan perää, mikä toimii todella hyvin, kun vaijerit on kiinnitetty. Tämä keskusyksikkö kiinnittyy myös pulloihin joustavalla tulostetulla renkaalla ja pienellä kiinnikkeellä peräpuomissa, jolloin koneen runko valmistuu. Nyt tarvitsee vain kiinnittää siivet näihin kohtiin, ja meillä on valmis lentokone. Viedään se ulos koelennolle. Oikein, 60 pääsi siitä, mutta kuulen vuodon takapullon korkista. Se ei ole hyvä merkki, koska olen jo tehnyt paineistustestin tälle. Okei, vapauta se nopeasti. We can climb. Nyt mennään, kallista ohjaimia. Ja käynnistä moottori. Oh, that's so much better. Tuo on nerokasta. Oh, Ja saanko sen laskeutumaan? going like really well. Se toimi. Näyttää siltä, että potkuri katkesi kuitenkin. Mennään tarkistamaan, eikö niin? Joten kampiakseli katkesi. Mutta tuo on ehdottomasti pisin ilmavoimalla toimivan lentokoneen lento, jonka olen koskaan saanut aikaan. Nyt kun kolmiulotteisesti tulostetun ilmavoimalla toimivan lentokoneen ennätyslentoaika on noussut 31 sekuntiin, menin Instagramiin kysymään, kuinka kauan teidän mielestänne se lentää. Ja suurin osa teistä valitsi yli minuutin, joten en voi vielä luovuttaa. Lentoaikaa pidentääkseni korjasin pullonkorkin vuodon tulostamalla sen uudelleen isommalla O-renkaalla, ja se oli valmis uuteen testiin. And I stalled it. Oh no, I stalled it. Oh, we have to do another one. Oh yeah. Ja 100. Täynnä. Onnea matkaan. Toimithan kunnolla. Previous flight, whilst tightening a bolt, I accidentally pierced. Voi ei, akku irtosi.
Jaksa nyt. Me pystymme kiipeämään. Me pystymme kiipeämään. Fortunately, I had some spare bottles, so it was an easy fix. Jaksa nyt. Kyllä. Camera and bottle replacement, I forgot to do one last vital check. And that was whether I'd pushed the tail boom back into its mount properly. Because this means the control cables are too short. Oi, tuo on paljon parempi. 3, 2, 1. Oh no! Se sujuu edelleen tosi hyvin. But after a quick depressurization, I was Voi luoja. Se toimii. Apart from this 3D printed, Kaveri, se menee yhä hyvin. Se on yhä ilmassa. this wing here, which a little bit of packing tape, that'll fix that. so I fixed the wing Tiedän mitä tarkoitat sillä rollollasi. Joo. hub, which I honestly reckon Kaveri, se on silti lähellä. Odota. Tuuli tulee oikealta, eikö niin? Joten... Se tulee selkäni takaa. Okei, yritän kääntää sitä. Se tulee, se laskeutuu. Akku putosi. Näetkö sen roikkuvan sivulla? record again. Mostly because it really Ja sain sen sakkaukseen. Voi ei. Sain sen sakkaukseen. Voi, meidän täytyy tehdä toimia. Seuraavaa lentoa varten päätin lisätä pienen kameran kyytiin, mutta edellisen lennon innostuksen vuoksi, kun kiristin pulttia, onnistuin vahingossa tekemään pullon kylkeen reijän. Näetkö tuon? Tuo suhisee. Pelkkää suhinaa tulee tuosta reiästä. Onneksi minulla oli varapulloja, joten korjaus oli helppo. Mutta koko tämän ajan, kun lisäsin kameran ja vaihdoin pullon, unohdin tehdä yhden viimeisen tärkeän tarkistuksen. Eli olinko työntänyt peräpuomin kunnolla takaisin paikalleen. Koska tämä tarkoittaa, että ohjausvajerit ovat liian lyhyet, mikä aiheuttaa paljon korkeusperäsimentä rimmitystä ylöspäin. 3, 2, 1. Voi ei. Tämä saattaa näyttää tämän lentokoneen lopulta. Mutta nopean paineenlaskun jälkeen yllätyin siitä, kuinka vähän vahinkoa oli tapahtunut. Ainoa vahinko, lukuun ottamatta tätä 3D-tulostettua osaa tässä, niin pitkälle kuin näen, tämä siipi on kunnossa. Vain tämä siipi tässä, johon tarvitaan vain vähän pakkausteeppiä korjaukseksi. Joten korjasin siiven pienellä teipinpalalla ja tulostin uuden keskiön, jonka uskon rehellisesti pelastaneen koneen, kun se katkesi. Ja seuraavana päivänä se oli taas ilmassa ja lensi. Tosin en ole vielä onnistunut rikkomaan 1 minuuttia ja 22 sekuntia kestävää lentoennätystä uudelleen. Lähinnä siksi, että se kamppailee kovasti tuulessa. On aivan liian tuulista. Olen saanut muutaman lennon yli minuutin, mutta luulen, että siitä täytyy keventää painoa ennen kuin pääsen lähelle 2 minuutin rajaa. Vaikka voisin vähentää lentokoneen kokonaispainoa noin 10%, se riittäisi lisäämään toisen pullon, mikä auttaisi pidentämään lentoaikaa. Kiitos katsomisesta.